Tässä ne ovat, Aalto 1 ja Aalto 2. Aalto 1 on nyt Hollannissa laukaisuvälittäjän puhdastilassa ja se asennetaan intialaisen kantoraketin nokkaan sijoitettavaan laukaisusovittimeen nyt keskiviikkona. Laukaisu tapahtuu näillä näkymin toukokuun puolivälissä Sriharikotasta Intiasta. Aalto 2 käkkii puolestaan jo raketin nokassa Kyknus-avaruusaluksen sisällä Floridassa sijaitsevan Cape Canaveralin laukaisualustalla 41. Laukaisu tapahtuu nähtävästi viikon kuluttua tiistaina 18. päivä huhtikuuta. Kyknus vie satelliitin kansainväliselle avaruusasemalle, mistä astronautit lähettävät sen lentämään itsenäisesti avaruudessa parin kuukauden kuluttua, eli todennäköisesti Aalto 1 pääsee kunnolla tositoimiin ennen kakkosta, vaikka kakkonen onkin avaruudessa jo ennen ykköstä. Vaikka kummankin satelliitin lennot ovat kovasti myöhästyneet, on kuitenkin tärkeintä, että Aallon satelliittilaboratorion seinällä ollut tavoite on nähtävästi kuitenkin toteutumassa.